Mitä tehtäisiin, Eson? No, mun puhelin oli vähän rikki, joten me voidaan käydä ostaa uusi. Joo, hyvä idea. Menoks? It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Ihan just perille. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. FBI, open up! FBI, open up! No niin, nyt ollaan perillä. Joo. No niin, nytpä tuli ostaa puhelinta. Joo, niin mäkin. Mitäs puhelinmallia haluaisitte? No, mä voisin ottaa semmosen vanha Ipone. Tuolta niitä löytyy. Mikä näistä olisi hyvä? No, se halvin 30 €. Joo, otetaan ne. Mä katon vähän tätä puhelinta. Mä otan kuvan. Mä otan meistä kuvan. Mä otan itsestäni kuvan. Joo, niin mäkin. Nyt mä editoin se. One eternity later. Mä oon ihan pro-editoija. Mäkin otan kuvan. Nyt mä editoin sen. No mä ainakin ostan tän puhelimen. Ostetaan nää. Laitetaan ne taskuun. Joo. Mä ostan tän puhelimen. Ja mä ostan sen saman. Mä tein yhden kuvan. Se olisi sitten 30 € molemmilta, kiitos. No mulla on massi. Mä voin maksaa. Kiitos paras ystäväni. Seppo! Ei mulla ole rahaa! Voi ei! Mitä me nyt tehdään? Astaa ulos! Okei. Juokse! Piiloon! Tuu tänne! Joo! Ai mun pää! Tuut sä sieltä? Mä tuun! Mennään tonne! Ja sinne edes pääse! Ei kun ei pääsekään.